Miten Oulun yliopisto on mukana näissä sähköasioissa? Ollaan tutkimassa sitä, että oikeastaan tuo auto on nyt tämmöinen viihdekeskus. Se tulee sisältämään hyvin paljon informaatiota sekä siitä kuljettajasta, että se kuljettaja saa tuolta infrasta tietoa, mikä on tien kunto, missä vain. Jos onnettomuus sattuu, niin tarvitaan apua. Eli se tieto, joka välitetään tälle autolla autossa ulospäin, palvelee tätä henkilöä, mutta on myös tämmöistä sensitiivistä osaltaan. Ja sen tiedolla tulisi olla turvallisessa tallessa ja käytettävissä. Ja sitä asiaa me viemme eteenpäin meidän tutkimuksessa. Tämä aika pitkälle myöskin tulee esiin tietosuojakysymys sanoa. Aivan oikein. Nyt meillä on ne navigaattorit ja muut käytössä. Navigaattorit saavat ulkopuolelta tietoa ja me käytämme tätä tietoa. Samalla puhutaan jo nyt valtiovallan suulla, että miten saada tietoa ja valvottua, kuinka paljon me ajetaan. Tämä informaatio on mahdollista jo nyt välittää autosta ulospäin. Toki me haluamme, että se meidän yksityisyys säilyy ja sen vuoksi tässä tarvitaan myös erilaisia menetelmiä, että tämä taattuu. Niin, minkälaisia menetelmiä on jo nyt kehitetty tai kehitteillä? No, keinot, millä pystytään sitten tämmöinen tietoturva takaamaan, on ensinnäkin tarkastella ne rajapinnat. Miten tämä auto pystyy kommunikoimaan ulkopuolelle. Perinteisesti olemme käyneet muitakin tämmöisiä tutkimusalueita läpi. Sanotaan vaikka matkapuhelin, joka on tämmöinen ollut aikaisemmin turvallinen siinä mielessä, että kukaan ei ole päässyt sinne puhelimen sisusteluihin. Sitten kun se tuli meidän taskuihin, niin tuli uusia rajapintoja, joiden kautta sitten pahat miehet pääsee sinne myös. Viimeaikainen uutinen oli, että esimerkiksi lentokoneissa, kun tuodaan viihdepalveluja sinne, niin sen saman viihdepalvelun kautta pystytään menemään myös kontrolloimaan sen lentokoneen moottoreita. Jos samanlaista kehitystä sitten näkee täällä sähköautossa, niin se on tosi huono asia, että sen vuoksi täytyy tehdä ensin tämmöinen rajapinta-analyysi. Sitä kautta sitten ottaa menettelytavat, joilla tämmöisiä tietoturvallisia ohjelmia pystytään kehittämään. Tehdä suunnitelma, miten saadaan käyttövarmuus näille järjestelmille. Ja jotta taataan sitten tämä yksityisyys, niin nämä tiedot täytyy suojata, tämmöinen suojausmekanismi.